Joo, tässä taas. Lopulta pelkkä käytännöllisyys voi pakottaa tekemään järkeviä ratkaisuja. Ydinvoiman kannatus on noussut. Tässä on tutkittu vähän suomalaisten mielipiteiltä. Energiateollisuus ry teki vuosittaisen kyselyn, niin ydinvoiman käytön lisäämistä kannattaa 50% vastaajista. Vuosi sitten oli kuulemma vain 42%, että tästä mennään ylöspäin sinänsä. Eli tämä kannatus on noussut merkittävästi sinänsä. Eli tämähän on mut silti aika mielenkiintoinen sukupuolen jakauma. Naisista ydinvoiman käytön lisäämistä kannatti 28% ja miehistä 73%. Eli aika mielenkiintoista sinänsä, että miesten voimalla tässä mennään ydinvoimaa viedään eteenpäin. Eli tässähän on kumminkin merkittävinä, mikä on, niin on aurinko- ja tuulivoima on niin kuin kannatusta lisättä sinänsä vesivoima, mutta no se on aika täynnä jo samoin puu- ja bioenergia, no mitä sitä voidaan, jos metsäteollisuutta ja muuta ajetaan alas, niin silloin tulisi vähän ongelmia, mutta toivon mukaan ne kasvaa. Aurinkosähköä niin kuin kannattaa niin kuin 27%, että se on aika hyvä, mutta no, jos vilkaisee pihalle niin kuin talvella, niin huomaa pienin ongelman, puhumattakaan siitä, että akkutekniikan kasvu sinänsä. Samoin tuulivoimaa, kyllähän niitä rakennetaan, mutta mikäs niiden tulevaisuus on sinänsä. Ehkä tukiaiset on pienentynyt, ehkä osa toimii, mutta ne aina ei tuule. Eli tarvitaan sitä tasaamisvoimaa sinänsä. Ja ydinvoima on aika suosittu. Kaikki, no, kaikki vedellä, vesivoimalla mahdollisuudet on jo padottu merkittävästi. Mutta hyvä, että ydinvoiman kannatus on nyt nousussa. Ja luultavasti sitä ajetaan eteenpäin. Toivon mukaan se auttaa heti, jos se saadaan se Olkiluoto 3 lopultakin verkkoon. Itse asiassa se sanoo, että se kohta puoliin mennään ja sitten lähdetään kasvattamaan sitä tehoa. Se luultavasti pelastaa sitten vähän Suomen tilannetta. Tosin no, muuta voimaa ajetaan alas siinä vaiheessa, niin tarvittaisiin lisää niitä ydinvoimiloita. No, älkää ainakaan tilata Ranskasta sitä, saati sitä hanhenkiveä Venäjän puolelta, mutta se mukaan ei etenemässä. Mutta katsotaan nyt, miten siinäkin käy. Näinköhän sekin rupeaa myöhästymään. Mutta hyvä uutinen. Siltä osin ydinvoimalan kannatus on kasvanut sinänsä. Mutta no, aika selkeä sukupuolijakauma tässä asiassa. Mä vaan mietin, että niin, selvittääkö ihmiset, mikä ydinvoima oikeasti nykypäivänä on. Iso osa voimaloista, tai no itse asiassa ne kaikki voimalat, joissa tapahtuu onnettomuudet, oli tehty aikaa ennen tietokoneita ja nykyaikaista tekniikkaa. Eli nämä nykyiset pitäisi kestää, eikö Suomessakin pitäisi kestää lentokoneen täystörmäys siihen reaktoriin. Eli kyllä se nyt kohtalaisen turvallinen pitäisi olla. Eli tällä mennään eteenpäin. Toivottavasti nyt lisääntys ja uusia voimaloita rakennettaisiin. Vielähän se velkarahaa saa Euroopan keskuspankilta, ainakin vielä. Eli tässä olisi mahdollisuus, että uusia ydinvoimaloita, mutta ehkä ne pienydinvoimalat lopultakin alkaa tulla läpi. Katsotaan nyt, kun ensimmäiset prototyypit alkaa tulla. Toivon mukaan se pelastaa ainakin Suomen energiahuollon ja päästään irti Venäjän energiariippuvuudesta. Olisi monella tasolla aika hyvä juttu sekin. Ja ennen kaikkea ilmastonmuutoksen torjunnan vuoksi. Tämähän pelastaisi maapallon. Eikö se olisi hyvä kannatus ydinvoimalle sinänsä? Niin kuin se kuuluisa valinta. Kumpi on pahempi? Mahdollinen ydinonnettomuus vai karkuun päässyt ilmastonmuutos? Sinun on oikeasti valittava näistä kahdesta. Jos ilmastonmuutoksen torjujat ei ydinvoimaa mainitse missään vaiheessa, silloin tiedät, että ei ne nyt kovin vakavasti tai edes kovin tutkivasti asiaansa niin kuin suhtaudu. Se on vaan mielikuvan rakentamista ja hyvää oloa. No, onneksi tämä nyt on muuttumassa selvästi. Mutta silti vähän ihmettelen, miten naisista noin vähän kannattaa ydinvoimaa. Kai niillä on se mielikuva, mikä siitä tulee. Tässä kaikki. Jatkuu.